aloitit Kolmen kaverin markkinointijohtajana 23 ja oot kertonut, että silloin kun sä tulit taloon, niin sua hämmästytti seikka, että brändi saa paljon rakkauskirjeitä faneiltaan. Ja Kyllä. tämähän on kiinnostavaa, niin voisitko sä kertoa vähän enemmän niistä kirjeistä? Joo, eli tosiaan silloin kun aloitin, niin näin näitä kirjeitä meidän tehtaan konttorin seinällä ja mä ihmettelin, että mitä nämä on. Sitten lähdin vähän tarkemmin tutkimaan ja oikeastaan kyseessä on siis ihan tällaisia henkilökohtaisia kirjeitä, mitä meidän fanit, meidän kuluttajat on meille lähettänyt. Että se voi olla, että siinä puhutaan ihan jostain heidän henkilökohtaisesta tilanteesta, johon Kolme kaveria on vaikuttanut, tai sitten heidän suhteesta meidän brändiin. Ja sitten ehkä omasta näkökulmasta, just kun on brändiä rakentanut koko elämäni ja aina on ollut tarkoitus myös luoda sellaista läheistä kuluttajasuhdetta, niin jäin niin pohtiin, että mitenhän tässä ollaan onnistuttu. Et ei ole pelkästään niin luotu suhdetta, vaan että on saatu rakkauskirjeitä. Ja sitä ajattelin, että on aivan oikein brändin parissa töissä kyllä. No todellakin. Ja kohta päästään vähän pureutumaan siihen, että miten tämä on mahdollista, että brändistä on tullut niin suosittu. Ja tosiaan Kolme kaveria on suosituin jäätelötuotemerkki tällä hetkellä ja vuonna 2023 valittiin kaikista kategorioista suosituimmaksi tuotemerkiksi Suomessa. Tai ei siis valittu, vaan oli. Ja jos mietitään, että brändi oli 10 vuotta vanha tuolloin, meni ohi Fazerin ja kaikkien mahdollisten legacy-brändien, niin tämä on ihan ällistyttävää. Ja olisi kiva kysyä, että miten te itse tulkitsette tätä, että mistä tämä niin kuin johtuu, tämä tällainen suosio? Joo, siis sanotaan, että ollaan tosi ylpeitä siitä tietysti ja ollaan tosi kiitollisia. Oltiin jopa yllättyneitä, että koska silloin tosiaan niin oltiin kaikesta suositelluin brändi. Tällä hetkellä taidetaan olla siellä 3, mutta jäätelöbrändeistä ollaan suositelluin oltu jo monta vuotta. Ja ehkä itse miten me nähdään, että mistä tämä johtuu on se meidän valmistustapa ja laatu. Että mehän ollaan artesaan jäätelö, jos puhutaan ihan tuotteesta. Mutta sitten myös tämä meidän syntytarina, koska meillä on aito tarina ja aidot ihmiset taustalla. Ja itse mä koen, että se on niinku semmoinen tekijä kyllä, mikä on vaikuttanut siihen, että siinä on niinku fanit ja meidän kuluttajat on niinku pystynyt samaistumaan bränditasolla. Että siinä on ollut jotain sellaista erilaista, aidompaa kuin muissa. Mehän toki esitettiin tämä sama kysymys myöskin meidän Gen Z-kommentaattoreille, niin kuunnellaanpas tähän väliin, että miten ne ajattelee, että miksi Kolme kaveria on niin suosittu jäätelöbrändi. Mun mielestä tähän brändin suosioon vaikuttaa tosi monta tekijää. Mutta erityisesti se, että heillä on tosi uniikkeja makuyhdistelmiä, mihin sä et törmää ihan jokaiselta brändiltä. Sen lisäksi heissä korostuu tosi paljon tämä kotimaisuus. Ja tämä Kolmen kaverin jäätelö on nimenä ja brändinä sellainen, joka jää mieleen. Ja sen lisäksi tykkään visuaalisesta ilmeestä, joka on hauska, erottuva ja myöskin he on tosi saavutettava brändi. Heitä löytyy lähes jokaisesta kaupasta. Ja heidät on helppo spottaa sen oranssin värin vuoksi. Näin, Kolmesta kaverista on tullut niin suositeltu sen visuaalisuuden takia, koska se on niin sellainen silmäänpistävä tuote, mutta myös sit sen lisäksi tietenkin, että kun sä testaat sitä tuotetta, niin se on tosi hyvä, niin sen takia mä luulen. Jos muuta kysyy, niin Kolme kaveria on jatkuvasti tuonut markkinoille uusia ja sellaisia tosi yllättäviä makuyhdistelmiä, kuten esimerkiksi toi vegaaninen lakritsi kookosjäätelö. Et mä en ole itse ainakaan kuullut, että kukaan muu yritys tekisi niin kuin noin rohkeita makuyhdistelmiä. Ja Kolmen kaverien se pakkausten ilme ja se brändin viestintä, ne tuotevalikoimat, ne on niin kuin yhdenmukaisia ja selkeästi tunnistettavia. Ja tällä tavalla ne eroaa niin kuin niistä muista kilpailijoista. Ja sitten ne vahvistaa sitä muistettavuutta kuluttajien keskuudessa. Mä ainakin itse, kun mä kävelen niin kuin jäätelökäytävällä kaupassa, niin heti kun mä näen sen oranssin pakkauksen, mä silleen, I got you. Mä tiedän, että sä oot Kolmen kaverin jäätelö. Mutta siis, joo, ja ehkä vikana mä sanoisin, että tämä kyseinen yritys on profilioitunut sellaiseksi kotimaiseksi yritykseksi ja sitä kautta vastuulliseksi yritykseksi, joka tekee jäätelöitä luontaisilla raaka-aineilla. Sä viittasitkin jo tuossa aikaisemmin siihen teidän syntytarinaan ja vähän niin kuin Ben & Jerry'sillä, niin teillä nimensä veroisesti siellä on ollut takana 3 kaveria, jotka on tilannut netistä jäätelökoneen ja lähtenyt tekemään sitä jäätelöä. Ja myöskin vähän jo mainitsit siitä
että mikä ajatus siellä tuotteiden takana on, mutta jos vielä pureudutaan siihen tarkemmin, että millainen se alkuperäinen ajatus tuotteesta on ollut ja minkälainen se on tänä päivänä. Joo, ehkä ihan lyhyesti tosiaan siitä taustatarinasta. Eli meillä on 3 ihan aitoa kaveria siellä taustalla, eli siellä on Ilkka, Heikki ja Sauli. Ja siinä kohtaa, kun he oli jo aika kokeneita työelämässä ja olivat ystäviä keskenään, niin lähtivät miettimään, että jotain hauskaa halusivat tehdä yhdessä. Ja käsittääkseni just tämä oli niinku se kantava teema tavallaan tämä, että jotain yhteistä intohimon kohdetta. Ja tämä jäätelö oikeastaan sitten valikoitu. Että olisi voinut olla jotain muutakin, mitä kaverit olisi lähtenyt tekemään, mutta jäätelöön he sitten lähtivät. Ja sitten perusteellisia ihmisiä, kun olivat, niin halusivat opiskella myös aiheesta kaiken ja lähtivät sitten Bolognaan tämmöisen jäätelöyliopistoon. Ja lähtivät sinne sitten, siis osallistua tällaiseen jäätelötekokurssiin. Ja näin mulle on sitten Heikki kertonut, että kun olivat sitten taksilla menneet sinne Bolognan jäätelöyliopistoon, niin taksikuski oli vähän kysellyt, että mihin olette menossa ja mistä tulossa. Ja olivat maininneet, että Suomesta ollaan ja jäätelön tekoon. Ja ne oli vähän sitten nauranut, että ajaat Suomesta, että oletteko te myymässä jääkarhuille sit sitä jäätelöä vai miten. Niin olivat myöskin semmoisia vähän hymyileviä ehkä tai reaktioita saaneet tähän heidän niin kuin projektiin. Eli hyvin pienestä lähtivät liikenteeseen. Ja mutta siis tosiaan siellä Italiassa niin he sitten tajusivat, että itse asiassahan tämä niin kuin gelato-jäätelö, jota tehdään, niin siinä käytetään aika paljon aromeja ja tämmöisiä niin kuin erilaisia makuaineita, niin kuin epäaitoja aineita. Sitten ne lähti miettimään, että eikö tällaista voisi tehdä myös ihan aidoilla raaka-aineilla ja paljon niin kuin laadukkaammin, mutta tavallaan hyödyntäen tätä samaa niin kuin, ajatusta. Ja siitä se oikeastaan ajatus lähti siitä aidoista raaka-aineista ja sellaisesta niin kuin artesaaniudesta. Et siihen aikaan just varmasti myös 10 vuotta sitten, vähän yli 10 vuotta sitten, kun tämä oli, niin oli myös erilaisia artesaanituotteita, niin kuin teki nousuaan. Ja ne oikeastaan sitten ihan siis pienessä mittakaavassa lähti pienellä jäätelökoneella sitten tekemään jäätelöä, mutta tosiaan hyödyntää näitä aitoja raaka-aineita. Ja se ei varmasti helppoa aluksi ollut, että siellä kaikenlaista niin kuin sattui ja tapahtui, mutta se ikään kuin intohimo siihen, että tehdä asioita paremmin, haastaa kategoriaa jollain laadukkaammalla tuotteella, äärimmäisen herkullisella tuotteella ja aidoilla raaka-aineilla, niin lähti sitten kantaan tätä 3 kaverin liiketoiminta-ajatusta ja se sitten pikkuhiljaa kasvoi. Ja sitten ehkä vielä tästä 3 kaverin nimestä, niin tämähän oli semmoinen työnimi siihen aikaan, että he ei oikein, niin kuin, tietenkin brändeistä he ei hirveän niin kuin, paljon tiennyt siinä kohtaa. He ajattelivat, että tämä on nyt tämmöinen työnimi, että tehdään tämmöinen 3 kaverin jäätelö. Mutta se oli totta jo siinä vaiheessa, että sitä jäätelöä lähdettiin tekemään omille kavereille. Eli se oli toinen niin kuin tämmöinen kantava teema, että sellaista jota kehtaa tarjota omille kavereilleen. Ja silleen sitä tehtiin, että kokeiltiin, haettiin makuja, maisteltiin omien kavereiden kanssa ja sitten se pikkuhiljaa se kaverijoukko siitä sitten kasvoi. Eli kantavat ajatukset oli aidot raaka-aineet ja sitten jäätelö, jota kavereillekin kehtaa tarjota. Joo, onpa kiinnostavaa. No mites nyt sitten, kun ollaan päästy aika pitkälle tuosta ajasta, niin millä tavalla te tänä päivänä sit tutkitte niitä kuluttajien toiveita ja preferenssejä? Se kaveripiiri on vähän laajentunut, niin miltä semmoinen teidän innovaatioprosessi näyttää? Joo, toi onkin hyvä kysymys, että silloin vielä just kun ennenkin tulin talon, niin kuulin just, että hyvinkin niin kuin innovatiivista on aina ollut se meidän jäätelön tekeminen. Ja meillähän niitä makuja on ihan valtavasti, siis sekä sellaisia makuja, mitä on tuotu markkinoille, että sitten makuja siellä pankissa. Niin sanoisin, että alun perin niin se on ollut ihan aitoa sellaista niin kuin kokeilua ja sellaista, niin kuin, että on sitä luovuutta ja innovatiivisuutta hyödynnetty ja kokeiltu erilaisia raaka-aineita yhteen. Meillä on tosi lahjakas tuotekehitystiimi, jotka on myös tosi nopeita sitten tuomaan näitä makuja niin kuin yhteen ja kokeilee. Ja ehkä se, miten se on muuttunut, on se, että me ollaan sitten tuotu siihen enemmän myös sellaista kuluttajan näkökulmaa. Eli kun meillä on se tosi valveutunut fanikunta myöskin, joka toivoo meiltä tosi paljon erilaisia makuja, niin ollaan myös sitten osallistutettu meidän niin kuin fanikuntaa ja meidän kohderyhmää tähän tuotekehitykseen. Niin nykyään tehdään myös tällaisia co-creationeita, eli yhdessä kehitetään makuja ja konsepteja ja yritetään myös sitä kautta saada sitten vähän sitä niin kuin kohderyhmän näkökulmaa siihen. Mutta sitten trendejä katsotaan paljon, eli meidän brändi on ollut sellainen, että se ei ole niinku puhtaasti niinku katsonut jäätelökategoriaa oikeastaan missään kohtaa, vaan ollaan katsottu niinku myös muiden kategorioiden tuotteita. On ne sitten erilaisia kahveja, juomia, herkuttelua, niinku ruokaa ylipäänsä ja lähdetty miettimään, että onko siellä jotain sellaista konseptia, mitä voisi tuoda jäätelöihin.
Ja meillä on oikeastaan se, että ollaan aika nopeita oltu tuossa meidän tuotekehityksessä myöskin verrattuna noihin isompiin kilpailijoihin. Eli jos puhutaan siitä tuotekehitysprosessista, niin nopeimmillaan se on voinut olla vaikka ihan muutama kuukautta, puoli vuottakin, että ollaan joku maku saatu hyllyyn. Niin se on ollut semmoinen, mikä on mahdollistanut ehkä sen, että trendeihin on pystytty tarttumaan. Ja sitten ehkä myös, että ne volyymiodotukset ei ole ollut ihan samanlaisia kuin niinku isommilla kilpailijoilla, jolloin just tällaisiin erilaisiin sesonkituotteisiin ja tällaisiin on myös sitten ollut mahdollisuutta enemmänkin lähteä. Mutta sanoisin, että tuotekehitysprosessi meillä on sellainen, että se on sekä tätä niinku edelleen luovuutta ja tiimi niinku kokeilee koko ajan erilaisia niinku makuja ihan niinku pohjautuen, että mitä nähdään että eri kategorioissa ja sitten tätä kuluttajalähtöisyyttä ja sitten trendien seuraamista vahvasti oikeastaan niinku ympäri maailmaa, että katsotaan myös vahvasti kansainvälisesti, että mitä sitten sieltä hyllyistä löytyy. Toi nopeus on kyllä kuulostaa ihan uskomattomalta. Luuletko sä, että mikä on se syy, miksi sitten nämä isommat valmistajat ei pysty siihen? Että onko se niinku se, että ne volyymit on niin isot vai onko siellä jotain muuta sun mielestä, mikä ehkä estää toimimasta nopeammin? Joo, mä sanoisin, että se on varmaan nämä volyymit ja sitten ihan tavallaan, että just, että miten niinku sitten myös tehtaat on niinku rakennettu ja toki sitten, että kun isot kansainväliset brändit, että nehän tuo myös tosi monelle markkinalle niitä makuja, niin ne täytyy olla semmoisia makuja, että ne sitten miellyttää monella markkinalla ja isot yritykset myös testaa varmaan niin kuin perusteellisemmin, niin ylipäänsä sitten tavallaan tämmöinen vähän ehkä byrokraattisempi niin kuin lähestyminen siihen tuotekehitykseen, niin tuo sitä niin kuin pituutta sitten sille tuotekehitysprosessille. Et meille ehkä just, ja sitten kun ollaan oltu pienempiä, nythän toki kasvetaan myös koko ajan, mutta semmoinen, että ollaan myös niin kuin kokeiltu asioita, että on myös ehkä sitten tuotu markkinoille ja sitten on vähän niin kuin katsottu, että miten se lähtee myymään, että tietysti mitä isommaksi tullaan, niin sitä tärkeämmäksi tulee tämmöinen niin kuin portfoliohallinta ja sitten pitää ehkä miettiä ja jatkossa myös tullaan miettimään ehkä vähän tarkemmin ennen kuin lanseerataan ja tutkiin enemmän. Mutta siinä on musta niin kuin, siinä on hyvät ja huonot puolet, että tietenkin niin kuin on hyvä tutkia, mutta sitten toisaalta välillä niin kuin kannattaa olla myös niin kuin rohkea ja kokeilla myös mitä tulee makuihin. Kyllä. No rohkea ja kokeiluhalu on näkynyt teillä ylipäätään niin kuin brändin rakentamisessa. Ja kun me puhuttiin etukäteen, niin sä mulle mainitsitkin puhelimessa, että te olette rakentanut 3 kaverin brändiä ehkä vähän normaalista poikkeavalla tavalla. Niin haluaisitko sä avata että mitä se on käytännössä tarkoittanut? Miltä se näyttää se 3 kaverin brändin rakentaminen sitten käytännössä? Joo, mä voin ehkä kertoa niin kuin myös menneisyydestä sen verran, että myöskin nämä 3 kaveria mulle mainitsi, että jossain kohtaa siinä muutaman vuoden jälkeen, niin heidät kutsuttiin johonkin sellaiseen tilaisuuteen niin kuin puhumaan brändin rakennuksesta. Ja sittenhän, niin kuin, et muista nyt, että kuka oli saanut tämän puhelun, mutta oli sitten todennut, että mutta mehän ei olla markkinoitu ollenkaan. Että miksi tavallaan kutsutte meidät, että miten me voidaan niin kuin kertoa. Niin se oli tavallaan se, että kun nehän ei perinteisellä tavalla, ne ei markkinoinut, vaan se oli niin kuin tosi vahvasti niin kuin sellaista puskaradio tekemistä ja tosi vahvasti sitä niin kuin myymälätekemistä siinä kohtaa, sitä maistatusta. Ja mä sanoisin, että ne niin kuin ehkä myös laittoi itsensä vahvasti niin kuin likoon niin kuin alkuvaiheessa, että ihan nämä niin kuin henkilöt tämän brändin takana. Ja sitten ehkä just tämä puskaradio, että just kun mainitsin, että tämä on brändi, joka on tehty omille kavereilleen, niin siinä aidosti puskaradion kautta tämä kaveripiiri niin kuin laajeni. Niin mä sanoisin, että tämä oli ehkä se alkuvaiheen niin kuin markkinointi. Sitten pikkuhiljaa tämä puskaradio on tullut niin kuin ammattimaisemmaksi, eli silloin tällainen niin kuin ammattimaisempi niin kuin vaikuttaja tekeminen on tullut siihen mukaan. On tehty tapahtumia, on oltu mukana erilaisissa yhteisöissä, mutta ehkä just hyödyntäen sitä semmoista niin kuin taas sitä laajentunutta kaveripiiriä. Että siinä on ollut tosi vahvasti mukana se, että siinä on ollut niitä brändin rakastajia ja näitä brändin faneja, jotka on puhunut brändin puolesta. Ja sanoisin, että ehkä just tämä, että miksi ollaan niin suositeltu, niin se on lähtenyt siitä, että kun sitä suosittelua on pikkuhiljaa tullut lisää ja lisää, koska tämä oma niin kuin tämmöinen ikään kuin fanikunta on laajentunut, niin se on ollut ehkä aluksi vähän hitaampaa, niin kuin tämän kaltainen tekeminen verrattuna niin kuin perinteisempään markkinointitekemiseen, mutta mä uskon, että se on luonut tosi vahvan pohjan. No sitten mitä tämä on nykypäivänä, että tietysti ollaan nyt merkittävästi jo isompia, niin me edelleen tehdään tosi paljon vaikuttajatekemistä, ollaan tapahtumissa mukana,
Ollaan tehty taidenäyttelykin tuossa, onko se nyt joulu edellisvuonna. Ollaan tehty ensimmäisen kerran niin kuin Suomessa, kun tehtiin tämmöistä bändiyhteistyötä, Gasellien kanssa tehtiin jäätelö yhdessä. Niin tämän kaltaisia juttuja ollaan tehty, jotka on ehkä ollut hyvin niin kuin epäperinteisiä siinä, että ne ei ole ollut sellaisia, että on niin kuin lähdetty miettimään, että nyt pitää tavoittaa niin kuin X määrä ihmisiä X viestillä, vaan se on enemmän ollut sitä, että on haluttu tehdä jotain niin kuin aidosti kiinnostavaa sille meidän kohderyhmälle. Ja se on ollut just sitä kohderyhmätuntemusta myöskin. Et mehän ollaan määritelty meidän kohderyhmä niin, että ne on tämmöiset elämyshakuiset asiakkaat ennen kaikkea. Siinä on mukana myös tämmöisiä laatutietoisia ja vastuullisia asiakkaita. Mutta ehkä näistä elämyshakuisista niin kertoisin sen verran, että tosiaan, että mitä me ollaan huomattu, että missä meidän brändi resonoi tosi hyvin, on sellainen niin kuin merkityksellisyyden niin kuin kokemus, että ihmiset, meidän kohderyhmä, fanit, kaipaa sitä merkityksellisyyttä ja aitoutta. Ja sitä kautta myös niitä kohtaamisia. Ja siinä niin kuin tapahtumat ja tavallaan vaikuttajat ja vaikuttajien suosittelu on ollut tosi merkittävä, että ollaan sitä meidän brändin niin kuin, no ennen kaikkea sitä suosittelua saatu nostettua. Toi on kiva kuulla ja jotenkin mulla tarttu korvaan toi kaveripiirin hyödyntäminen siinä alussa ja sehän on tavallaan just sitä, mitä tällä hetkellä niin kuin puhutaan näistä yhteisöjen hyödyntämisestä ja siitä, että aitojen brändin fanien niin kuin yhteisön tavallaan muistamista ja vaalimista ja sitä kautta sitten syntyy sitä niin kuin suosittelua eteenpäin. Kiinnostavaa. No mutta hei, sulla on pitkä kokemus monikansallisten FMCG-yritysten ja kosmetiikka-alan yritysten puolella markkinoinnin tehtävissä. Niin mites, kun sä vertaat niin kun sun omaa taustaa näissä isoissa yhtiöissä ja tuossa vähän siitä jo niin kuin puhuttiinkin, mutta minkälaisia vaikka just brändimarkkinoinnin ja niin kuin tuotemarkkinoinnin osalta sä näet niin kuin isoimpia eroja, miten teillä sitten taas tällaisessa kasvuyhtiössä toimitaan? Joo, mä sanoisin, että isot yritykset just, että siellä ehkä tavallaan, että asioita tehdään enemmän varman päälle, koska siellähän semmoista jotenkin, että tämmöistä trial and error -tyyppistä hommaa niin ei voi tehdä, mitä tulee vaikka tuotteisiin. Että just kysyit, että miksi kestää pidempään, että kyllähän siellä niinku tutkitaan asioita paljon tarkemmin. Ja sitä kautta, kun asioita tutkitaan tarkemmin, niin myös täytyy puhutella tosi laajoja kohderyhmiä, jolloin niinku sekin taas tekee asioista ehkä sen kaltaisia, että tehdään enemmän varman päälle. Mittaaminen on tosi isossa osassa kaikessa markkinoinnin tekemisessä ja se on niin kuin hyvää ja huonoa. Et tietysti niin kuin markkinointia täytyykin mitata ja sitä markkinoinnin tuloksellisuutta, mutta ehkä se haaste siinä markkinoinnin mittaamisessa on se, että se ehkä ajaa omasta näkökulmasta vähän väärien niin kuin keinojen käyttämiseen. Että se mittaaminenhan voi just tehdä sen vaikka, että joku TV-tyyppisesti näyttää hyvältä, koska se niin kuin tavoittaa valtavasti ihmisiä ja näin, mutta sitten siinä on se haaste just, että se ei välttämättä niin kuin kosketa eikä niin kuin rakenna sitä niin kuin tunneyhteyttä siihen kuluttajaan samalla tavalla kuin vaikka just vaikuttajatekeminen ja tapahtumatekeminen, joka on taas vaikeampi mitata, jolloin niin kuin tavallaan se oma niin kuin kokemus isoista niin kuin monikansallisista yrityksistä on, että ne myös markkinoinnissa niin kuin panostaa aika semmoisiin perinteisiin keinoihin. Ja sitten toinen haaste siinä on se, että kun mitataan paljon asioita, niin siinä se markkinointi myös niin kuin tasapäistyy, jolloin sitten isot yritykset monesti markkinoi hyvin samankaltaisesti. Että sille ehkä karikoiden, että logo on samassa paikassa ja viesti on samassa paikassa ja tuote täytyy näkyä ja raaka-aineet täytyy näkyä. Et ehkä hyvä esimerkki tästä on tämä meidän niinku design 3 kaverilla, joka on hyvin tämä niinku ikoniksi jo muodostunut niinku oranssi pakkaus, jos on just nämä sinetit ja tosi vahva oranssi näkyvyys. Ja mehän ollaan palkintojakin voitettu tällä designilla ja saatu tosi runsaasti palautetta sekä kuluttajilta että kaupalta, että on ollut todella rakastettu designi. Ja ehkä oma tausta just näistä monikansallisista niin kuin yrityksistä, niin siellä ei ikinä olisi tehty tällaista designia. Johtuen siitä, että alalla on niin kuin yleisesti tiedetty, että raaka-aineiden pitää näkyä ja tavallaan niin kuin se, että tuotteiden pitää erottua niin kuin toisistaan tosi selkeästi, jolloin niin kuin tällaiseen ratkaisuun ei olisi niin kuin lähdetty. Kun taas tässä, niin musta on hauska, kun tämä oranssi pakkaus, siis nämähän kaverit, ihan itse nämä 3 kaveria alun perin jo lähti kokeilemaan erilaisia pakkauksia hyllyyn. Ja ne oli ehkä miettinyt niin kuin käytännön
käytännön järjellä, kun niillä oli joku valkoinen pakkaus siinä vähän aikaa ja sitten joku oli todennut, että tämähän näyttää ihan jogurttipakkaukselta, että nyt pitää keksiä jotain muuta. Ja sitten joku oli todennut, että tästä on sitten monta tarinaa, miten päädyttiin just oranssiin, mutta se, että täytyy niin kuin erottua hyllystä, niin sitten tavallaan tämä oli, niin kuin, tämä oli luotu sitten tämä oranssia. Sittenhän ollaan niin kuin tehty työtä vuosien aikana ja kehitetty tätä. Mutta toinen niin kuin ehkä hienous tuossa 3 kaverin hommassa on se, että siellä on ollut ihmisiä, jotka ei ole ollut markkinointitaustaisia, jotka on tehnyt tätä markkinointia, niin se on tavallaan myös musta yksi haaste markkinoinnissa, että jos ollaan sellaisessa kuplassa, jossa niin kuin sit vielä markkinointi-ihmiset, jotka on ehkä vielä ollut vähän samankaltaisissa niin kuin yhtiöissä, niin kuin istuu yhdessä ja miettii, että miten niin kuin tehdään, niin ne tekee todennäköisesti hyvin samankaltaisesti. Kun taas tässä musta on toteutunut semmoinen aito innovatiivisuus myös, että on aivan eri taustaisia ihmisiä niin kuin miettinyt näitä asioita. Ehkä enemmän silleen niin kuin siitä näkökulmasta, että mitä mä itse toivoisin ja asettanut sen riman tosi korkealle. Että on miettinyt just tätä niin kuin designiakin ajatellen, että on mietitty niin kuin sneakereitä ja on mietitty niin muotibrändejä, että miten ne tämän jutun tekisi. Niin sitten siitä on niin kuin tullut tämä design. Niin ehkä joo, että jos tavallaan niin kuin kysymykseen, että mitä tehdään eri tavalla, niin musta, että se innovatiivisuus ja rohkeus on ollut niin kuin korkeammalla tasolla johtuen, että siellä on ollut eri taustaisia ihmisiä tekemässä ja se on ollut siinä tosi rikasta. Ja ehkä tietysti itse, mitä nyt toivon niin kuin tuovani tähän, on tietysti semmoinen sopiva taso niin kuin sellaista myös, että pystytään asioita niin kuin viemään seuraavalle tasolle ja skaalattavaa ja niin kuin myös kansainvälistään tätä brändiä, mutta tietenkään en halua myöskään rikkoa sitä, että mikä on niin kuin rakennettu vuosien aikana, joka on ollut kuitenkin sellaista myös niin kuin vastavirtaan kulkevaa, uudenlaista, innovatiivista tekemistä, mitä tulee niin kuin tuotteeseen, että myöskin tähän brändiin. Pitäisikö isojen yhtiöiden palkata siis toisin sanoen sinne enemmän noviiseja tai enemmän ihmisiä, jotka aivan eri aloilta, tai mitä ylipäätään ne vois oppia nyt niin kuin kasvuyrityksiltä? Joo, toi mun mielestä mä oon innovatiivisuutta pohtinut tosi paljon niin kuin mun urani aikana, niin mä itse koen, että se, että on eri taustaisia ihmisiä, niin se on yksi erittäin hyvä lähtökohta sille innovaatiolle. Että ehkä isoissa yrityksissä vähän haasteena voi olla se, että siellä on hyvin samankaltaisia ihmisiä, jotka sitten palkkaa itsensä kaltaisia ihmisiä sinne töihin. Mutta toinen on ehkä tämä niin kuin kohderyhmän osallistaminen. Eli taas tavallaan kun ajattelee, että mistä meidän brändi on niin kuin lähtenyt ja jotka on ollut niitä avainhenkilöitä ja tavallaan luonut tämän kaiken, niin he itse edustaa tätä kohderyhmää, jolle me markkinoidaan. Niin mä luulen, että toi on toinen tosi tärkeä asia. Että ei se niin kuin, että istuu siellä niin kuin pitkän pöydän ääressä ja sitten jotenkin teoreettisesti tutkii, että kohderyhmä on niin kuin tämän kaltainen, niin siitä ei niin kuin pääse hirveän pitkälle. Että sitten niin kuin se, että tuo niitä ihmisiä sinne niin kuin ja yhdessä kohderyhmän kanssa kehittää, niin se olisi niin kuin ainakin yksi hyvä lähtökohta, jota itse olen käyttänyt silloin, kun olin niin kuin isoissa monikansallisissa yrityksissä töissä, niin se auttaa myös jo aika pitkälle. Kyllä, koska sitten kun itse on siellä kuplassa, niin väistämättä käy niin, että sitten omat ajatukset alkaa kuplaantua, niin se on hyvä ravistella vähän niitä ulkopuolisilla näkemyksillä. No isoilla yhtiöillä tietenkin on myöskin omat vahvuutensa ja esimerkiksi resurssit on aika eri luokkaa kuin pienemmillä yrityksillä, kasvuyrityksillä. Niin mulla on nyt sulle kiperä kysymys. Jos kävisikin yhtäkkiä niin ihanasti, että sä saisit tuplattua sun markkinointibudjetin tai teidän markkinointibudjetin, mihin sä tuhlaisit sen rahan? Mitä sä tekisit niin kuin sillä lisäresurssilla? Joo, toi on tosi mielenkiintoinen kysymys. Meillähän oikeastaan meidän markkinointi, se pohjautuu tosi vahvasti vaikuttaja ja tämmöisen yhteisö- ja tapahtumatekemiseen, ja se on ollut aivan ytimessä. Perinteistä mediaa me ollaan tehty hyvin vähän, että oikeastaan niin kuin kaupan läheisyydessä ollaan nostettu uutuuksia, ja sitten vähän siis ollaan tehty, mutta ei niin kuin merkittävästi. Ja nythän kun meidän markkinointibudjetit myös kasvaa, että ne ei ihan tuplaannu valitettavasti, mutta pikkuhiljaa kasvaa, kun me kasvetaan, niin meillä on ollut sitä pohdintaa myös nyt ja markkinointistrategisesti, että miten toimitaan, että ollaan jatkossakin, tullaan tekemään näitä vaikuttajia, näitä yhteisöjä, tullaan tekemään sitä enemmän. Tullaan tuomaan siihen rinnalle myös ehkä vähän perinteisempää mediatekemistä, että voidaan niin kuin saavuttaa laajemmin. Mutta ehkä mä sanoisin, että se ehkä isoin asia, mitä mä toivoisin, että mitä pystytään tehdä sillä, että tuodaan niin kuin, tai että saadaan lisää budjettia, on se, että pystytään tuomaan isompi vaikutus kategoriaan. Koska me halutaan vaikuttaa jäätelökategoriaan, me halutaan tehdä siitä parempi.
aidoimmilla raaka-aineilla, laadukkaammalla artesaanituotteella. Ja me tiedetään, että meidän fanit myös sitä toivoo, että saadaan sitä aitoutta ja merkityksellisyyttä tuotua, niin ehkä se just se vaikutus koko kategoriaan, että se on se, että mitä enemmän on resursseja, me pystytään kertomaan siitä meidän brändistä, pystytään kertomaan meidän tuotteesta, niin sitä kautta voidaan vaikuttaa kuluttajavalintoihin sillä tavalla, että saadaan parempi kategoria aikaiseksi. 3 kaverin tavoite on tehdä maailman parasta jäätelöä. Ja mä tosi paljon fanitan tällaisia isoja statementteja. Ja nythän ruotsalaisillakin on ihana mahdollisuus päästä nauttimaan tästä parhaasta jäätelöstä. Ja tuossa taannoin olikin aika makea hetki, kun te voititte tällaisen Ruotsissa pidetyn vaniljajäätelö-vertailukilpailun. Onneksi olkoon siitä. Kiitoksia. Mistä se syntyi, se alkuperäinen päätös lähteä sinne Ruotsiin ja mitkä oli ne ensimmäiset askeleet siihen markkinaan menossa? Joo, oikeastaan niin kuin kaikki asiat 3 kaverilla niin kokeilun kautta. Eli siinä oli niin, että siellä oli ruotsalainen henkilö, joka asui siis Ruotsissa, meidän Ruotsin maavetäjä siihen aikaan, niin hän oli käymässä Suomessa ja hän oli maistanut tätä 3 kaverin jäätelöä ja hän oli hyvin yrittäjähenkinen ihminen myöskin ja soittanut sitten näille 3 kaverille ja kysynyt, että olisiko ok, jos hän myisi tätä Ruotsissa ja nehän oli käsittääkseni jotenkin parkkipaikalla sitten todennut, että kyllä. Ja sitten sitä lähdettiin sinne viemään ja heillä oli vahvuus se, että heillä oli vahvat niinku verkostot siellä ja verkostoitumistaidot. Niin siellä on oikeastaan ihan samalla tavalla rakennettu sit Puskaradion kautta sitä brändiä ja se on siellä sitten pikkuhiljaa laajentunut ihan oikeastaan täyteen jakeluun asti. Ja jos ajattelee sitä Ruotsin jäätelömarkkinaa, niin vaikka tämä oli vähän tämmöinen sattuma, että sinne lähdettiin, niin se on ollut kyllä ihan huippu oppimatka 3 kaverille, koska sehän on brändillisesti tosi kilpailtu markkina. Että siellä on ihan valtavasti brändejä, että siinä paljon opittavaa, mutta myös sen jäätelökategorian osalta, niin se on näyttänyt sen, että 3 kaverin jäätelö pärjää myöskin näin kilpailussa markkinassa. Ja mitä tulee niihin niin kuin makuihin ja tavallaan niihin niin kuin, tottumuksiin Ruotsissa, niin siellä on paljon samaa kuin Suomessa. Eli just vaikka tämä vaniljajäätelö, joka voitti silloin tämän Aftonbladetin testin, niin se on niin kuin erittäin hyvin menestynyt. Mutta sitten sieltä on myös ehkä opittu jotain meidän tuotekehitykseen, mitä tulee niin kuin kansainvälisiin makumaailmoihin. Eli vähän ehkä intensiivisimmistä jäätelöistä tykätään Ruotsissa. Ja tietysti just, että kun brändejä on paljon enemmän, niin sitä kautta myös sit saadaan paljon sitä inspiraatiota. Mutta joo, se oli ihan tämmöisen niin kuin kokeilun kautta avautui tämä Ruotsin markkina. Ja niin kuin sanoitkin, niin siellä markkina tietenkin eroaa Suomen markkinasta. Miten sitten vaikka markkinointiviestinnän näkökulmasta, niin mitä eroja, oppeja te olette nyt nähnyt ja saanut sellaisia, mitkä voisivat olla hyödyllisiä jaettavaksi eteenpäin brändeille, jotka sitä Ruotsin markkinaan menoa on suunnittelemassa? Joo, että ehkä se rohkeus korostuu Ruotsissa, että jos mä ajattelen markkinointia aika yksinkertaisesti, että jos tavallaan ettei rohkeita asioita, jotka erotu, niin sitten tavallaan kaikki muu sen jälkeen on niinku turhaa, joten siihen niinku kohtaan pitää niinku panostaa aika paljon. Mutta sitten vielä se erottuvuus ja rohkeus, että kun Ruotsissa se kilpailu on kovaa markkinoinnissa, niin siellä ihan ylipäänsä vaan kaiken rohkeuden on noustava niinku korkeammalle tasolle, jotta tavallaan tulee huomatuksi. Mutta sitten ehkä just tämä, kun meillä on ytimessä tämä vaikuttajatekeminen ja tapahtumatekeminen, niin se on kyllä Ruotsissa tosi kehittynyttä. Se ollaan niin kuin opittu nyt, kun ollaan Ruotsissa tehty, että siellähän saavuttaa isompia yleisöjä. Niin kuin, että Suomessa ehkä just se, että mikä sitten on, että jos haluaa saman kokoisen yleisön saavuttaa, niin vaaditaan niin kuin useita vaikuttajia, tapahtumia, kun Ruotsissa niin ylipäänsä tämä koko niin kuin kenttä on paljon isompi ja on isommat seuraajamäärät ja on niin kuin ammattimaisempaa. Mutta sitä kautta ehkä myös, että siellä niin kuin vaikuttajat on myös aika vaativia. Ja jotenkin ehkä se yhteistyö on niin kuin ammattimaisempaa kuin taas sekä hyvässä että huonossa. Että täällä Suomessa taas et huomaa, että vaikuttajien kanssa on aika mutkatonta tehdä niin kuin yhteistyötä. Ne totta kai tuntee meidän brändin tosi hyvin, koska ollaan alun perin niin kuin Suomesta niin kuin kotoisin. Mutta mä sanoisin ehkä se henkilökohtaisuus ja se vaikuttajien kanssa Suomessa on hyvä. Ja taas Ruotsissa ehkä se just konseptit ja se ammattimaisuus. Että sieltä voisit jotain asioita myös tuoda Suomeen ja sitten myös toisinpäin. Miten se näkyy se, että vaikuttajayhteistyöt tai vaikuttajat on vaativampia, niin miten se konkreettisesti näkyy? Onko sinulla jotain esimerkkejä ihan käytännön tasolta? Joo, mä sanoisin, että heillä on se oma henkilöbrändi, on tosi tarkkaan mietitty, jolloin niin kuin varmaan ylipäänsä se, että minkä tyyppisiin asioihin he lähtee ja millä tavalla he lähtee, niin se on paljon niin kuin tarkempaa. Ja sitten ehkä
niin kun, ja tämä on nyt mun mielipide, että tässä varmaan on myös kulttuurieroja, mutta ehkä mä koen, että ne ei anna ehkä niin paljon itsestään. Että sitten ehkä se joskus jää vähän pinnallisemmaksi, niin kuin se tekeminen, että kun Suomessa tavallaan tekee, niin tuntuu, että siellä ollaan ehkä enemmän niin kuin koko sydämellä mukana. Mutta se voi olla tämmöinen myös kulttuuriero niin kuin Suomen ja Ruotsin välillä ja miten sen niin kuin kokee. Onpa mielenkiintoista. No hei, teillä on muutenkin nyt tarkoitus sitten laajentua ja kasvaa vauhdikkaasti. Millaisia suunnitelmia teillä on kansainvälistymisen osalta nyt tulevaisuutta ajatellen? Joo, tulevaisuutta ajatellen tosiaan niin tällä hetkellä niin ollaan Suomessa ja Ruotsissa, ja nehän on meidän 2 markkinaa. Ja sitten tätä kansainvälistymistä on nyt sitten tutkittu tässä nyt viimeisen niin kuin 2 vuoden aikana ja pohdittu erilaisia markkinoita. Ja siellä meillä on nyt 3 sellaista markkinaa, mitä me tarkemmin tällä hetkellä tutkitaan. Sijaitsee Euroopan alueella ja näistä sitten tehdään päätös, että miten edetään. Mutta tarkoitus on nyt tässä seuraavan ensi vuoden aikana niin kuin jonkunlaista avausta lähteä tekemään. Ja tämä on ehkä just omasta näkökulmasta ollut tosi mielenkiintoista, koska tämä kombinaatio just, että on tämä Suomi ja Ruotsi, niin tavallaan joo, että ne on niin kuin vierekkäin, mutta ne on hyvin erilaisia markkinoita. Niin mä uskon, että se on tuonut itse asiassa tosi hyvän pohjan sille, että lähtee myös sitä kansainvälistymistä rakentamaan. Mutta joo, siis uudelle markkinalle tarkoitus mennä ja hyödyntää just näitä oppeja, mitä nyt on saatu tästä Ruotsista. Ja uskon, että siinä aivan ytimessä tulee olemaan myös just nämä vaikuttajat ja tapahtumat. Että sitä kautta lähdetään liikenteeseen, koska uskon, että tämä 3 kaverin ehkä resepti jollakin lailla, joka on tämä puskaradio ja suosittelu ja vahva suosittelun rakentaminen alusta saakka, niin uskon, että se toimii myös uudella markkinalla. Mutta tietysti tarvitaan sitä markkinaymmärrystä sitten, että ketä siellä on niin kuin ne relevantit niin kuin henkilöt ja mitkä on ne relevantit tapahtumat ja tämän kaltaiset. Mutta brändi on rakennettu niin, että uskotaan, että saadaan se toimimaan myös uudella markkinalla. Pystytkö yhtään avaamaan, että mitkä on tavallaan niitä kriteereitä, jotka on teillä siinä tarkastelun ytimessä, kun te olette lähtenyt arvioimaan niin kuin seuraavia markkinoita ja potentiaalisia markkinoita 3 kaverille? Joo, että siinä on oikeastaan se, että jäätelömarkkina on yksi, että mitä me katsotaan ylipäänsä, että minkä kokoinen se on, mikä siellä kehittyy. Me nähdään, että Euroopan aika monessa markkinassa niin se jäätelö on aika epäkehittynyt. Ja se on aika jännä juttu, koska jos ajatellaan niin kuin Suomea, täällähän on kylmä, mutta täällä itse asiassa syödään erittäin paljon jäätelöä, että suomalaista rakastaa jäätelöä. Siinä on niin kuin historiallinen ehkä taustakin, että pitkään on syöty paljon jäätelöä, mutta myös, että kun meillä on nämä ketjut on niin kehittyneitä, niin ne on kehittänyt tosi vahvat siis pakkasosastot, aivan mielettömät valikoimat. Että monesti tuolla Euroopassa, sit kun keskustelee ja toteaa, että täällä impulssituotteita, eli näitä niinku, siis kappaleissa myytäviä tuotteita, niin on ihan ympäri vuoden saatavana, niin ne on aivan ihmeissään, että ai näinkö, että siellähän saa usein vain kioskeista näitä, että ei saa vähittäiskaupasta. Niin joo, siis markkinan koko. Sitten ehkä just tämä kehittyneisyys, että nähdäänkö me, että sinne pystyy tuomaan jotain. Aika monen markkinaan niin koetaan, että pystytään tuomaan. Sitten kohderyhmä, eli katsotaan niin ennen kaikkea just näitä niin ehkä urbaanimpia alueita, isompia kaupunkeja. Että se on kuitenkin meille se aivan niin ydin niin kohderyhmä, että mitä me nähdään, että on meille niin potentiaalisin. Sitten ihan tämmöinen niin tylsä asia kuin logistiikka, eli meillähän on pakastettu tuote, joka jotenkin pitää saada sinne kauppoihin, niin se pitää niin jollakin lailla myös saada ratkaistua. Eli vähän sitä kaupan rakennetta myöskin. Ja tämän kaltaisia asioita. No nyt on sitten ihana jäädä seuraamaan, että mikä on se seuraava etappi 3 kaverin tarinassa. Ja mehän toki toivottaisiin, että muutkin suomalaiset brändit rohkeasti lähtisivät sitten tekemään sitä kasvua rajojen ulkopuolella. Niin tähän loppuun haluaisin, että jatkat tällaista lausetta, että yhä useampi suomalainen brändi voisi breikata maailmalla, jos. Miten jatkaisit tätä lausetta? Jos se olisi rohkeampi. Mahtavaa. Kiitos paljon, Anne. Kiitoksia.